Tuntuuko, että olet ongelmiesi kanssa yksin? Ettei kukaan ymmärrä, mitä koet? Jossain on ihminen, joka on kokenut juuri saman, mitä sinäkin olet käymässä läpi. Nämä ihmiset ovat selvinneet siitä ja osaavat auttaa sinua. Ylitse Mentor-sovellus yhdistää sinut valmennettuun tukihenkilöön, jolla on samanlaisia kokemuksia kuin sinulla. Sovelluksen kautta voit kertoa mieltäsi painavista asioista ja saada neuvoja niiden ratkaisemiseen. Ylitse Mentorissa saat apua ajasta ja paikasta riippumatta. Voit jutella huolistasi nimettömänä ja luottamuksella. Jokainen meistä ansaitsee apua. Ongelmia ei tarvitse hävetä. Löydä oma mentorisi. Voit ladata Ylitse Mentor-sovelluksen App Storesta ja Google Playsta.